Minä olen Eetu Lindlöf ja minä olen Vesannolta kotossa. Hotelli, ravintola ja cateringalan perustutkinto ja minä valmistun kokiksi. Paukki oli minulla ensimmäinen näistä vaihtoehoista, että mihinkä minä menen. Minä olen ihan lapsesta asti halunnut kokiksi, niin minä päätin, että tänne tuun sitten opiskelemaan. Semmoinen, joka pitää huolen omista töistänsä ja niin, huomioi muita ja tekee työt kunnolla loppuun asti. Parasta paukissa minun mielestä on se, että tää on silleen, ei ole liian iso ja sitten tässä on niinku hyvä ilmapiiri ja sitten melko lähellä joka paikkaa. Meidän ryhmähän on tämmönen tosi hauska oloinen, me pidetään hauskaa ja tehdään töitä samalla. Ja opetus paukissa on tosi helpon olosta ja sitten välillä se on myös rankkaa ja opettajat on mukavia ja osaa tehtävänsä.